Tervehdys, minä olen Ramona Toni ja tänään jatketaan taas Tropico 6. Meidän sanoo 7, mutta ei ole 7 jakso. Powerplantti on näköjään tulessa, sen takia sairaalat on pimeänä. Toi on muuten huono, kun ne ei pysty palvelemaan niin kuin edes huonosti ihmisiä ilman sähköä tässä pelissä, joten joo. No, powerplanttia varmaan korjailee joku. The building is damaged and repairing itself. Okei, ja network balance on plus 180. Eli ei mitään hätää. Mitähän me... Jaas, sieltä tuli Canned Goods ilmeisesti. Se sopimus saatiin valmiiksi. Mitähän me viimeksi tehtiin? Sillä, että siis tässä jaksossa pitäisi varmaan se ydinohjelma tehdä. Now, I don't want to alarm you, jos siihen pystyisi. Mitäs täällä muuten? Industrialist, environmentalist, capitalist. Okei. Elikkä alle 50 noissa ryhmissä. Militaristit, joo, niillä on ehkä, ne tykkää aika hyvin kyllä. Viime jaksossa panostettiin siihen. Radus Cars, aijaa. Tommonenkin oli meneillä. Viimeksi panostettiin aika paljon armeijaan, niin ne varmasti tykkäs. Meillä on aircraft carrierkin täällä. Ja tää on kyllä niin kuin, tai syö rahaa toi aircraft carrieri. Varmaan aika hyvin. Mitäs täällä asuu? Nää on broke. Broke. Elikkä nää on vaan ihan, näille ei ole edes varaa asua missään, koska niillä ilmeisesti ei ole töitä. Unemployed 112. Me täytyy pierasta muuten nyt sitten työpaikkoja aika paljon lisää. Mistä me sellaisia tehtäisiin? Kaivostoimintaa, siihen saadaan uraania, se olisi tuo korkealla. Ydinohjelmaa varten muuten meidän täytyy ruveta etsimään uraania. Okei, tänne mahtuu muuten. Kaivoksia montakin. Mut joo, ruvetaas uraania sitten tosta vähän sen louhasemaan. Niin. Ei tarvi ostaa ulkomailta sitten sitä. Saaks tosta? Joo, tästä menee hyvin alas toi mäki ja... Ja vaikka siihen. Tässä olisi kyllä tämä armeijan tukikohta kivasti, että tähän voisi rakentaa ympärille jotain. Niin, tonnekin tarvitaan taas parking deckki ilmeisesti. Vai pitäisikö se parking deckki olla tässä ja ruvetaan kaivaan tästä tätä kultaa myös. Laitetaan ne tohon ihan laitamille. Ai vitsi. Onko edes veemäistä? Noin, korjattu. Hyvä. Eli joo, kaivokset tonne, sitten tähän tulee parking deckki. Ja olisiko täällä industrissa niin Jewel Factory? Kyllä. Laitetaan siihen ihan vastapäätä kaksi noita Jewelry Workshoppeja. Tosin täälläkin kaivetaan kultaa, että... Että, onko tällä alueella muuten teollisuutta? Se on nämä kaivokset lähinnä. Mä mietin, että jos jalokivi tai noin koru tehtaat olisikin täällä. Kaiken muun teollisuuden keskellä, niin niiden saasteita voitaisiin vähentää tällä samalla.
Ei kuorilla saa räyttää King. Minne? Vai tonne? Ja armeija ei vastaa. Mitä hemmettiä? Ehkä tää pitäisi muuttaa tohon, että engage attackers. Kun selkeästi niinku... No nyt ilmavoimat hyökkäs, mutta... En tiedä. Miksi tää armeija on näin tehoton? Ei tunnu niinku noita vastaan niin kuin oikein aina taisteleva. Meillä on 96 työtöntä yhä. Plastics plantti. Niin sekin oli muuten yksi siellä, kun öljyä poraillaan, niin se voisi olla ihan jees. Jos tällä alueella tehdään taas niin kuin tämmöinen asuinyhteisö, niin tänne vaaditaan monenlaista asuintaloa. Meillä on yksi katedraali tuolla. Jos pääkaupungissa olisi toinen katedraali ja sitten näissä sivukylillä olisi toi... Mitä? Raid complete. Gorilla Patterot. 15 to 25 gorillas left. Okei, eli niitä kapinallisia on aika paljon. Oho, meillä on muuten ironia. Varastot täynnä. Okei, mitäs meidän terästehtaalla sitten näyttää? Mä luulen, että terästä voitaisiin tuottaa pikkasen verran enemmän. Jos tehdään tohon tommonen tie, saadaan terästehtaita tohon pari lisää. Oho. Ja asetehtaakin on varmaan niin kuin, niilläkin on liikaa matskua nyt kyllä varastossa. Että. Weapon factory tosta. Okei. Okay. Mitäs täällä muilla menee? Onko sikari... Mitä? Lentokoneet lentää taas. Joo. Okei, ilmavoimat hoitaa sen aika hyvin hoitaa tilanteen. Ja jälleen kerran housing happiness ja environmentalist, niillä on näköjään tipahtanut aika lailla toi tyytyväisyys, mitään ei luota. People of Tropico, it is I, your presidente. You have showed your faith in me, and that faith Rapper. Will be rewarded. Every Tropican will get Täällä tuotetaan rapperia. What of my people? I feel Voisiko sitä tuottaa lisää? Voi sitä tuottaa lisää. Ai niin, mutta täällä on tää login kämppi ja nyt siltä meni tilaa. Oi paska. Lisätään Teamstereille second shifti tonne. Mä en tiedä, kulkeeko täällä niinku tavara oikein kunnolla. No toi Teamsterien määrä on vähän sellainen, että en mä tiedä paljonko niitä pitäisi olla. Onko täällä 4 toimistoa? Ja kaikissa tuplavuorot. Presidente! Viva Tropico! Okei, nämä paikat on muuten heti täynnä. Mutta mä luulen, että kun siinä on parking deck, niin siinä asuu vähän ihmisiä joka paikasta. Joka puolta tätä kylää. Unemployed 62. Customs office, eikö oikein niinku... Missähän olisi meidän immigration office siinä?
pitäisi tutkia tuo, että voitaisiin ottaa ainoastaan koulutettua väkeä tänne sisään. Tosta tutkitaan se seuraavaksi. Meillä on varmaan niin kuin meillä tulee liikaa porukkaa ulkomailta, niin me ehditään tekemään kaikille työpaikkoja. Se on vähän huono homma. Weapons. Okei. Okay. Ja mä luulen, että tää meidän... Joo, vitsi, kun täällä säilytetään noita... Noita tollasia ylimääräisiä... Mitäs ylimääräisiä tarvikkeita sitten, että... Use boat, cotton and wool. Okei. Okay. Ja lisää työpaikkoja sinne. Sikaritehdas, mitäs ne sanoo? Mitäs se suklaatehdas sanoo? Cannery. Meat. Putting a traditional of coffee. Automated line. Flash freezer. Tuotetaanko me kahvia täällä? Jossain. Kafi. Onko meillä kafi? Mikäs tossa on? Joo, puuvillaa muuten tuotetaan niin paljon, että... Meidän täytyy avata toinen tehdas. Tohon vaikka. Election is a landslide, President. Joo, election is a landslide, kyllä. Export boats. Joo, mikä ettei. Plastics is now trending up. Mitäs se työttömien määrä? 71. Rommia. Eli noin kaikki kauppasopimukset alkaa päättymään, kun niitä saadaan valmiiksi. Nyt yhteen läjää niin sanotusti. Mitäs nämä kuerillat? Jälleen kerran, missä on... No niin, siellä on tankit. Tankki. Okei, näköjään tankki on aika tehokas tuommoista ryhmää vastaan. Totta. Textile mill. Mä oon vähän sitten, tää on tämmöstä hyppimistä paikasta toiseen. Mulla on vähän niin kuin, että sekasin, että mitäs pitäisi tehdä. Täällä tapahtuu periaatteessa aika paljon kaikkea. Jos tehdään toinen satama tänne. Ehkä noilta tehtaalta menee suoraan tosta pihalle. Aina voi toivoa. Blanks, iron, nickel, cars, jewelry, expected revenue. Eli meillä on taloustilanne pitäisi olla aika hyvä, mutta tämä tropiko on vähän sellainen, että kyllä se saattaa romahtaa aika nopeeta sitten, jos kulut nousee liikaa. Klinikka tulessa. Mitä jos relocate building? Heitetään se tänne. Ne tulipalokin taisi sammua siinä matkalla. We are receiving news that surprisingly organized vandals have damaged civic buildings in Tropico. Joo. Don't be alarmed. This is categorically not a rebel attack. Eli... Niin. Työttömillä pitäisi saada lisää töitä. Sehän oli yksi. Toivottavasti meillä koulutusjärjestelmä on niin kuin kunnossa. Lisätään näitä high school pohjaisia työpaikkoja niin mahdollisimman paljon. Onko tuo joku puur? Okei, eli pitäisikö meidän tehdä yksi talo tänne?
siinä on parking deck, niin ne pääsee kyllä siitä liikkuun. Eikö tämä ollut sillä nykyään, että... Ei se sano. Voi paska. Mutta pitäisi olla sillä että köyhäkin pääsee autoilla ihan liikkumaan. Liikkumaan. Spy Academy. Niin nämä on work mode ainoastaan nämä tutkimukset täällä, että... Tutkitaan tuosta randomisti taas seuraavia. Ja tää voisi tehdä sitä QR-illä patrolia, että päästään eroon vähitellen kapinallisista. Treasure Huntia tonne. No niin. Hei muuten, meillä on uraanikaivokset valmistu aikoja sitten. Voisitte tää, kun meidän päämäärähän on se nuclear program, niin increase efficiency by... Joo. Joo, ja turvakamerat sinne. Mut niin, eli ydinohjelmaa kohti pitäisi pyrkiä, joten... Ensimmäisenä nuclear power plant, joka maksaa muuten järkyttävän määrä. Ja jos se on järkyttävän suuri. Always a pleasure. Finish espionage. I itse asiassa have convincing talk. The package has been franked. If you understand, say and do nothing whatsoever. Set diplomatic state of Eastern Bloc to alliance. Oho. Oops. Western powers declares an embargo on Tropico. Voi, mitä? I came to see you as soon as I found these were available, Presidente. What do you think? Okei. Vahinko se, että meistä tuli näköjään, että liittolaisia sitten. Ja nyt meillä on sitten oikeasti, että länsimaihin ei voi lähettää käytännössä mitään. Voi paska. Voiko antaa tilannetta korjata? Fulfill import trade route with Western powers. Okei, elikkä... Elikkä importataan jotain. Furniture, cheese, plastics. Eiku toinen eksporttia jo. No tuodaan juustoa. Okei, okay, tää voi hittaa. Miten vahingossa vaan liittolaiseksi tollain? Kiva. A few opportunities came up. Ai täällä olisi convincing talk muuten taas. Environmentalisti, kapitalisti, religious. Okei. Okay. Se ei ollut enää sitä, että plus 10 Western Power Standing, se olisi ollut aika kova tähän tilanteeseen. Hetkinen. Meillä on kaksi muovitehdasta täällä, mutta... Jos suljetaan toinen. Näköjään ei oikein tätä öljyä riitä. Oil rig. Mä en yhtään kattonut, voi vittu, se on näin kaukana. Mä en yhtään kattonut, kuinka kaukana se on se lähin esiintymä. Ennen kuin sitten vaan niinku... Unlockasin aika kalliin rakennuksen. No niin, ja nyt ne länsimaat toimittaa yllättäen aseita ja porukkaa taistelen noiden kapinallisten puolella. Tämä peli on vähän
ja realistinen välillä. Get random blueprint, ehkä se on paras. Inspiring billboard. Me pistetään muuten nyt rajat kiinni, tai ainakin skilled workersiin. Oikeastaan pistetään rajat kiinni, koska meillä on 100 työtöntä, eikö vaan? Juu. Western. Complete sabotage Eastern block. Commando Garrison. Sabotage Eastern block. Joo, yritetään palauttaa nuo suhteet sillä niin kuin edes jonkinmoiselle tasolle. Jonkinmoiselle tasolle. Ja sen jälkeen jatketaan QR:lla patrolia. Okei. Täytyy katsoa taas muuten. Kultaa. Pitäisiköhän sen vienti lopettaa? Sen hinta on muuten tullut. No itse asiassa katsoa, mitä täällä numeroina on, niin toi näyttää pahalta toi romahdus, mutta eihän se niin kuin ole merkityksellinen. Ja öljyä ei viedä enää ulkomaille. Kaikki kumi pitäisi pysyä täällä tuotannossa. Mitä muuta ei vietäisi ulkomaille? Et jalostetaan kaikki täällä tropikossa. No, en tiedä. En tiedä. Seitsemäntoista vaan toi kannatus. Noni, plus 10 tuolta. Ja tuoltakin. Okei, meillä alkaa Swiss Bank Assetit vähän niin kuin olen vähissä. Otetaan toi varastoa. On nuclear program. Tämä ei nyt oikein etene sitä kohden, kun... Kun. Remember, war is peace, freedom is slavery, ignorance is strength. Kun. Mä oon keskittynyt vähän kaiken näköisiin muihin juttuihin. Mut niin, niitä työpaikkoja pitäisi yhä lisätä, ei siinä... Siitä ei pääse mihinkään. Jos lisätään jewelry workshoppeja. Oho. Nyt kun kullan pois viemisen mä kielsin äsken, niin... Niin. Niitä tarvitaan sitten enemmän. Weapons Factory. Supply Military. Ei meidän tarvi armeijalle mitään. Mitään. Mutta ilmeisesti, joo, teollisuutta voidaan vapaasti laajentaa. Niin kun, meillä on raaka-aineita ihan mielettömästi täällä. Että. Mitäs se muuten Vehicle Factory? Joku näistä... Toi. However, the palace warns that without a license to play, rebellion is illegal. Joo. Eli teollisuutta. Äi vitsi. Se on toi grocery. Relocate building. Tonne. Noni. Toi on muuten kätevä. Toi siirto, niin toimii ihan niin kuin mielettömän hyvin. Toinen vehicle factory siihen ja
steel milli vaikka tuohon. Tähän mahtuisi vähän isompi rakennus, mutta ei mikään ihan mieletön. Ei plastiksia, ei. Kyllä se on steel milli, joka siihen on laitettava vaan. Ja weapons factory, mahtuuks? Jees, tänne mahtuu. Se on vielä tän sisäpuolellakin, että se vähentää saasteita. Mitä Querillas have been defeated, jaas jossain. Joo, mutta hei, meidän piti tässä jaksossa vähän niinku vedellä eteenpäin tota ydinohjelmaa kohden, että nyt perhana. Nuclear power plant. Yes, please. Siihen armeijan tukikohdan viereen. Produce uranium. Joo. Active trade routes. Banaaneita. Hei, siellä olisi öljyä importattavaksi. Tuodaan vähän niin kuin noita. Nuollaan vähän länsimaiden perseitä nyt. Tuodaan sieltä vähän tarvikkeita. Ai niin. Meillä on ollut ministeriö, mutta sinne ei ole laitettu ketään. Kiva. Nämä meidän aika välillä aika hyviä. Joo, eli tämä on varmaan sellainen suhteellisen harmittomin, että high schoolit ja kollegat saa vähän lisää kapasiteettia. Police station will provide infantry squads during military conflicts. Okei. Okay. -10 upkeep cost of military buildings. Tuossa omalletti. Otetaan toi, että tuolla säästetään aika paljon rahaa varmaan, että 10% armeija halpenee. Niin. Residential. Pollution from industry buildings. Efficiency of mining and oil buildings. Olisikohan toi pollution? Great buildings. Increase base export, consumer goods and luxury. Overall tourism. Mitä? Increase job quality of old buildings by 2. Decrease pollution of residential buildings by 20%. Okei. Okay. Nyt meillä on ministerit valittu. Ja ydinohjelma. Ydinohjelma, missä olet? Onko se? Raids and military. Mä en vaan näe sitä. World Wonders, ei. Hetkinen. Onks mä näin sokee? Half a nuclear, eiku half nuclear program. The enemies of freedom are everywhere. Look left, look right. Statistically, every one of those people could be a spy. Be vigilant and report all. Toi hoitukin itsestään toi vaatimus, mikä sieltä tuli. Politics, hyvä. Vielä vähän sen, kun nousee noi suhteet, niin voi taas ylistää niitä, niin sitten se nousee taas lisää. Joo. Nothing illegal. Well, nothing that can be proven to break any laws. Mut siis mitä? Ydinohjelma. Mitä? Hei, tänne hyökätään ihan tosissaan. Mitä hemmettiä tää nyt on? Armeijalle äkkiä lisärahoitusta. Miksi? Hyökkääkö siis? Kuka hyökkää? Tropico is attacked by Western powers.
Jei, tää oli odottamaton käänne. Armeijan rahoitus täysille ja toivotaan parasta. Okei. Okei, länsimaat sitten niinku vaan hyökkäs. Voi vitsi. Hei, koulutusjärjestelmä muuten. Voiskaan yksi, tää kollega vihdoinkin voisi olla niinku rakennettuna vaikka. Onko ihmisiä kodittomana paljon? Let me be so stressed. Missä päin ne kodittomat on? Siellä on aika paljon köyhiä sitten kodittomina. Ei ihan persaukisia, mutta köyhiä, niin rakennetaan tänne keskelle yksi tommonen. Oliko tossa? Joo, rakennetaan tännekin sitten näitä koteja. Voi hitto. Fast food jointti siihen ja public services. Laitetaan kirkkokin tänne. Tähän tulee tämmönen pikkuyhteisö nyt vihdoinkin. Vandalism has been denounced by the palace as sour grapes. Poor people simply don't understand the pressures of wealth, a spokesperson said. Koirilla patrolia vähän sen pyörimään ja treasure hunttia tonne ja vähennetään armeijan rahoitusta takaisin. Vähän alaspäin takaisin, ettei siihen mene ihan mielettömästi rahaa. Mut joo, toi sekoitti nyt vähän toi länsimaiden hyökkäys. Mutta edelleen, miten tässä tehtiin ydinohjelma? Nuclear power plant, se vaaditaan uraanin rikastamiseen. Ja sitten se pitäisi olla niinku Raging Military mun mielestä. Niin, Research Nuclear Power Plant. No toi pitää ainakin hoitaa. Et voi ton toimintatilaa muuttaa. Kummallista. Ehkä mun täytyy vähän googlailla, että mikä juttu? I don't know about you, President. You're not terribly popular. Produce rubber. Remember the produce story. Chocolates, okay. Vitsi. Ei mä sitten tehdäkään sitä ydinohjelmaa vielä tässä jaksossa, kun en löydä sitä. Löydä sitä. Ai niin, golfkurssi piti rakentaa taas. Miksi mä sanon golfkurssi? Aina. Nää tykkää näistä golfikentistä kyllä. Ai vitsi, laitetaan tonne. Silleen väliä minne se rakentaa, kun hän rakentaa jonnekin, ne tykkää. Hei! Media and education. Tietysti, miksei olisi. Okei, eli ydinohjelma, ydinvoimala ja tuossa on kaksi armeijan tukikohtaa vieressä, että et hyvä, hyvä. Löydettiin se. Eikö ole mahtavaa? Billboardi. Ovella laitetaan billboardit tähän. Tosta joutuu ajaa niin paljon ihmisiä ohitte, että the
going to be hot, hot, hot. Stay tuned. It is. Mutta joo, hei, me saatiin se hemmetin rakennus rakenteille. Ja me voitaisiin sulkea yksi hiilivoimala kyllä nytten muuten. Ainakin siis toistaiseksi suljetaan. Kun jos sitten toisi yrittää uraanin rikastamiseen, niin siinä menee tota sen sähkötehosta puolet varmaan pois. Ja sitten meidän pitää tehdä semmoinen yksi juttu vielä, että uraania ei lähetetä enää ulkomaille. Se täytyy käyttää täällä ja siinä tulevassa ydinohjelmassa. Mutta joo, eiköhän siinä ollut päivän oikein voisi sanoa sekoilujakso, mutta joo. Joo, jätetään ongelmat ensi kerralla, mitä täällä on. Nyt vaan vedetään jakso poikki ja ei muuta kuin kiitoksia katselemisesta ja se on mörkkä.